CrossFitissä tarkoituksena on kehittää ihmistä kokonaisuutena. Ei keskitytä yksittäisiin ominaisuuksiin, vaan pyritään luomaan tasavahva arkielämän urheilija. Oltaisiin samassa paketissa painonnostaja, telinen voimistelija ja pikajuoksija. Harjoittelu perustuu 3 peruspilariin. Ensimmäisenä niistä on toiminnalliset liikkeet. Tehdään isoja, koko kroppaa kuormittavia moninivelliikkeitä. Toinen peruspilari on jatkuva vaihtelevuus. Tämä ei kuitenkaan tarkoita satunnaista, vaan kaikkia treenielementtejä pyritään aktiivisesti muuttamaan. Annetaan kropalle koko ajan uusia ärsykkeitä, ei totuta mihinkään. Kolmantena peruspilarina toimii korkea intensiteetti. Vaikka välillä mennään kovaa, mennään jopa se epämukavuusalueella, ei koskaan tekniikan kustannuksella. Mukaan harjoittelemaan pääset käymällä meidän OnRamp-peruskurssin. Ilmoittautumiset kursseille joko suoraan tänne meidän tiskille tai puhelimitse. Yhteystietomme löydät osoitteesta www.crossfitmikkeli.com. Suomen viralliset CrossFit-salit löydät osoitteesta www.crossfitsuomi.fi. Ja muistakaa, että se on CrossFittia vain silloin, kun F on isolla.